jos pelaa tai reenaa sillä tavalla, että ainut tarkoitus on välttää niitä virheitä, niin sitten jää paljon käyttämätöntä potentiaalia. Että minusta se tulee reenien kautta, että sitten uskaltaa tehdä niitä virheitä ja se on niin siellä reeneissä siihen suhtaudutaan oikealla tavalla, että kaikki tietää, että niitä tulee, niin sitten uskalletaan myös onnistua semmoisissa vaikeimmissa suorituksissa.